Moikka taas kaikille! Me ollaan täällä Liikuntakeskus Koukoulla ja mä oon Jane, jos et vielä tiennyt. Ja nyt, kun viimeksi tehtiin yläkroppa, ihan se onkin yläkroppatreeni, kyllä, niin nyt on vuorossa alakroppatreeni. Ja ensimmäisenä liikkeenä meillä olisi tänään kyykkytangolla. Ja siinähän on tärkeää pitää se keskivartalo tiukkana, selkä suorana, kuitenkin että se on se luonnollinen notko, ja tuoda pyllyä taaksepäin samalla tavalla kuin et istuisi penkille. Mutta lähdetään katsoa, mitä tässä liikkeessä tapahtuu. No niin, ja seuraavana liikkeenä on vuorossa prässi. Ja tässä tärkeintä on se, että pidetään ristiselkä tuossa alustassa kiinni. Tuodaan jalat mahdollisimman syvälle, että liike on kokonaisvaltainen. Ja paino voi olla hitusen enemmän kantapäällä kuin päkijöillä, niin saadaan sinne takareisiin ja pakaraankin hyvin tuntumaan. Lähdetään katsoa, mitä tässä tapahtuu. Yes, eli nyt kun on tehty kyykkyä ja jalkaprässiä, missä on ollut koko jalkojen lihasryhmät töissä, niin tehdään vähän eristävää liikettä pelkästään pakaralle. Eli tehdään lantion nostoa. Ja ne, ketkä on katsonut sen pakaratreenin videon, tietää, että mä tykkään tehdä lantion noston reiden ojennuslaitteessa, koska siinä saa ehdottomasti kaikkien parhaimman tuntuman. Mutta ne, ketkä ette tiedä vielä yhtään, mitä se tehdään siinä laitteessa, niin lähdetään katsoa, mitä liikkeessä tapahtuu. Kun on tehty lantion nostaa, eli pakaraa, niin siirrytään vähän enemmän tekemään myös takareisiä, eli tehdään suorin jaloin maasta vetoa. Ja tehdään se nyt tuossa Smith-laitteessa, siellä saa vähän paremman tuntuman, kuten ne, ketkä on sen takareisitreenivideon kattonut, niin onkin saanut siitä vähän kutinaa. Mutta lähdetään katsoa, mitä tässä liikkeessä tapahtuu. Mutta kerron nopeasti vielä sitä ennen, että tärkeää on taas pitää selkä suorassa ja rinta auki, eli ei lähdetä kumartaa yläselkää liikkeen mukana. No niin, nyt ollaan treenin loppupuolella. Ja vuorossa olisi tokavikaliike, eli reiden ojennus. Ja sehän on sitten kokonaan etureisiliike, eli tehdään sillekin eristävä liike. Ja tää tehdään ihan reiden ojennuslaitteessa, mikä on monille varmasti tuttu. Mutta katsotaan vielä, miten se liike oikein sujuu. Mahtavaa! Me ollaan nyt päästy tämän treenin viimeiseen liikkeeseen. Ja se on sitten reiden koukistus maaten. Eli tuon reiden ojennuksen vastaliike. Ja tässä kun tehdään maaten nyt, niin tärkeää on pitää se lantio kiinni siinä alusta selillä. Ei lähdetä työntää takapuolta kohti kantapäitä. Ja annetaan takareisiin ihan rauhassa tehdä se työ ja koukistaa ne jalat yläasentoon. Mutta lähdetään katsomaan, mitä tässä liikkeessä tapahtuu. No niin, nyt olisi sitten alakroppa treenattu oikein kokonaisvaltaisesti. Toivottavasti käyt kokeilemaan tätä treeniä. Ja jos käyt, niin laita ihmeessä mulle viestiä ja kommenttia, mitä vaan, että tiedän, tykkäsitkö treenistä. Ja toiveita saa taas laittaa, eli millaisia videoita haluaisitte nähdä täällä mun treenikanavalla. Tämän jälkeen on tulossa HIIT-treeni, mikä oli myös ollut toiveissa. Mutta nyt haluan toivottaa kaikille taas ihanaa jatkoa, siis päivän jatkoa tai muuta jatkoa, mikä kello aika nyt onkaan. Ja toivottavasti nähdään ensi kerralla täällä kanavaa taas. Ja voit hei seurata mua myös Instagramissa nimellä Janette Karhonen ja Snapchatissa nimellä Janette KA. Nähdään taas. Kiitos kun katsoit videon.